Hyvä Hanna. Joo, kiitoksia ja tosiaan hienoa saada teidät tänne ja Jussi Halla-aho vielä jatkaa tästä pormestaritentistä. Tänään EU:n elpymispaketti saatiin sitten lopultakin maaliin. Pitää aloittaa Jussi Halla-ahosta. Paljonko tämä eduskuntasekoilu vie teiltä mahdollisesti ääniä ja miksi niin yhtäkkiä päätitte sen lopettaa? Oliko tällä operaatiolla teidän täysi siunauksenne vai lähtikö se käsistä? No itse en tiedä mihin toimittaja viittaa eduskuntasekoilulla. Perustuslaki takaa kansanedustajalle oikeuden puhua mistä tahansa käsiteltävänä olevasta asiasta. Me emme valinneet näitä öisiä täysistuntoja. Se oli hallituspuolueita edustavien puhemiesten valinta, että täysistuntokeskustelua ei katkaistu ja siirretty seuraavalle päivälle virka-aikaan. Meillä on paljon sanottavaa tästä asiasta ja meidän mielestämme olisi väärin, että Suomen kannalta näin merkityksellinen, taloudellinen ja periaatteellinen kysymys taputeltaisiin pikaisella nuijankopautuksella ja ilman perusteellista kriittistä keskustelua läpi. Kysymys on myös siitä, ottaako eduskunta itse itsensä vakavasti. Eduskunnan ja kansanedustajien työtä on käsitellä kriittisesti hallituksen antamat esitykset. On olemassa sellaisiakin yhteiskuntia, vaikkapa Kiina tai Venäjä, jossa nämä asiat menevät nopeamman prosessin mukaisesti, eikä ole mitään tarpeettomia niin sanottuja jarrutuskeskusteluja. Mutta minä olen tyytyväinen siitä, että Suomi ei kuulu tällaisiin yhteiskuntiin. Sillä oli teidän siunauksenne ja kentältä ei tullut yhtäkkiä viestiä, että lopettakaa nyt hyvänen aika jo, vai tuliko ennemminkin, että jatkakaa? No sitten on olemassa myös populistisesti toimivia puolueita, jotka haistelevat sitä, että mikä saattaisi tänään olla poliittisesti tarkoituksenmukaista ja kannattavaa, mutta me emme ole sellainen puolue. Me ajamme tavoitteita, jotka ovat meidän mielestämme hyviä Suomelle, jotka ovat oikein, ja me teemme tämän työn tosissamme, täysin riippumatta siitä, minkälaista palautetta niistä tulee. On aivan selvää, että moni ihminen suhtautuu hyvin konformistisesti eduskuntatyöhön, ja jos lehdet kertovat, että perussuomalaiset olivat tyhmiä, niin joku ihminen uskoo, että kyllä ne sitten varmaan olivat tyhmiä, ja nyt meni maine. Me tiedämme toimivamme tässä asiassa oikein.